Me ollaan valmistauduttu tosi pitkään ja kyllä me ollaan aika varmoja tästä. Joo, on ollut tosi hyvä. Ei paljon mitään loukkaantumisia tuossa harjoituskaudella, niin tosi sellainen tasasta hyvää suorittamista on ollut. Viestikumppani Hilde Thorvalds. Ei saa kuvata. Hänellä on tullut jotakin. Me ei vielä tiedä tarkkaan mitään, että joudun 2 osuutta tänäkin vuonna hiihtää. Ja viime vuonna hopeita, mutta tänään lähdetään hakemaan sitä kirkkainta. Nousu on ollut aina vahvuus. Että se on aina ollut niin kuin mun ykkönen. Silloin kun pääsee rytmiin, sitten on kaikki hyvin. Ylämäissä tosi kovaa ja sitten rauhassa muualla. Minä hiihdän vapaata ja Iiris hiihtää sitten luistelua. Mä laitan ensimmäiseen vitoseen kaikki peliin. Tervetuloa tänne Simpeleelle. Tänään MM-kisoissa vuorossa parisprintin viesti, eli 4 kertaa 1,5 kilometriä. Ja tässä nähdään Iiris Thorvalds ja Edith Thorvalds kilpailevat Suomen ykkösjoukkueessa ja Harri Valo ja Hilde Thorvalds, joka nyt ei valitettavasti pääse lähtemään kisaamaan jostain mysteerisestä syystä, on Suomen kakkosjoukkueessa. Edith Thorvalds, kisojen nuorin hiihtäjä, teki hyvää tulosta norjalaisia vastaan välierissä, lähtee avausosuudelle. Ja ankkuriosuudelle tietysti tämä kovia päänahkoja jo koko viikon ajan napsinut Iiris Thorvalds, joka on kyllä melkoinen pelote. Ja siis kakkosjoukkueessa Harri Valo, joka vähän tuollaisella omintakeisella tyylillään on tehnyt kyllä hänkin ihan hyvää jälkeä ja päässyt finaaliin asti. Ja siitä lähtö. Harri Valo saa yllättävän huonon lähdön. Katsotaan nyt pääseekö edes ladulle. Pääsee, mutta nyt näyttää kyllä siltä, että hänellä on liikaa pitovoidetta. Ei näytä luistavan. Hienostihan se lähti, tosi kovaa vauhtia ja tosi lupaavalta näytti, niin kyllä nyt on suuri luotto, että sieltä Edith tulee ekana ja me saa hyvän startin tähän. Lähtikö liian kovaa? En usko, että oli aika sellainen vauhti, mitä musta tuntui, että me oltiin katsottu, että on hyvä lähteä. Sitten kuitenkin Harrilla itse pitää hiihtää 4 kertaa, niin siinä varmasti väsyi, niin musta tuntuu, että oli just sellainen tarpeeksi kova vauhti lähteä haastaa. Jaha, hyvää puhetta Iirikseltä. Nähdään nyt tässä tämä lähtö uudestaan. Edith saa todella terävän lähdön ja Harri todella jää vähän niin kuin telineisiin. Onko siellä pitovoide tosiaan noin kireällä, että ei luista yhtään, mutta se saattaa olla noissa mäkiosuuksissa todella hyvä. Ja nyt tullaankin ensimmäiseen vaihtoon ja Edith Thorvalds on repinyt johtoa. Harri Valo näkyy siellä taustalla kyllä tulevan, mutta on tässä nyt varmaan 10 sekuntia tullut jo ihan ensimmäisen 1,5 kilometrin aikana. Katsotaan tämä kaare, miten Edith tikkaa. Hyvin tulee. Herra jestas, nyt on katsoja ladulla. Toivottavasti ei tallaan nyt tuota latua, joka on ollut täällä kyllä koko kisojen ajan erinomainen. Ja katsotaanpa ero ensimmäiseen vaihtoon. 7 sekuntia. Kova lähtö Edithiltä ja katsotaan vielä miten Iiris Thorvalds työntää tasatyöntöä heti alusta lähtien. Tällä hän on tehnyt tulosta koko kisojen ajan ja hyvin näyttää hänelläkin luistavan. Niin kuin ihan alussa lähdin ehkä pikkusen liian nopeeta, että olisi ihan vähän voinut säästää sitä. Mutta kyllä mä oon ihan ylpeä tosta. Mitä sä luulet Iiriksen mahiksista? Kyllä se lähti aika hyvin ja vastustaja tuli vähän perässä sieltä. Et kyllä se jaksaa hyvin, että kyllä mä uskon, että meillä on aika iso ylivoima. Tai silleen, että sitten kun se tulee tuolta, niin kyllä pääsee aika pitkälle varmaan silleen, että vastustaja ei tule vielä. Kova on luotto omaan joukkueeseensa ja niin se pitää ollakin. Ja nyt tullaan toiseen vaihtoon. Harri Valo näkyy tuolla taustalla, mutta on repinyt Iiris eroa. On varmasti enemmän kuin tuo ensimmäisellä 1,5 kilometrillä tullut 7 sekuntia. Edith Thorvalds lähtee kovaa, aivan hirveää vauhtia lähtee. Ja nyt nähdään kyllä, että Harri Valo on hyytynyt. Vai onko tämä taktiikkaa, että hän säästelisi 2 viimeiselle kierrokselle? 16 sekuntia, Herran Jumala. Nyt tuntuu, että tuo on jo tekemätön paikka. Tässä nähdään 3 kilometrin väliaika 8.42.22. Se on todella kova. Iiris ja Edith ovat aloittaneet kovaa. Harri on vielä kilpailussa mukana, mutta 16 sekuntia on paljon. 3. vaihto. Katsotaan, miten osuu läpsäys.
osui hyvin kohdalle ja siitä Iiris lähtee painamaan. Edit on aivan poikki. Mulla on kauheat rakat mun jalassa. Musta tuntuu, että se toinen laastari irtos. Ja nyt sieltä niinku valuu vettä sieltä rakon sisältä. Se alkoi hankaa tuolla ihan sairaan paljon, niin mä en pystynyt mennä niin täysin kuin mä olisin pystynyt. Että Iiris ei saanut niin hyvää etumatkaa kuin me oltais suunniteltu ja haluttu, mutta toivottavasti Iiris nyt hoitaa tämän homman loppuun. On kyllä kova kisaviikko. Kyllä se tässä vaiheessa alkaa näkymään, kun on ollut kisoja parikin päivässä lähtöjä, niin kyllä se rupeaa tuntumaan rakkojen myötä. Ja 30 sekuntia, Herran Jumala, se on paljon, se on todella paljon. Siinä Harri Valo tulee. Näyttää kuitenkin vielä yllättävän hyvävoimaiselta. Voiko olla taktiikkaa, että on säästellyt hirmuisen kirin viimeiselle 1,5 kilometrille? Edith Thorvalds ei meinaa pysyä housuissa. Ja nyt tullaan loppusuoralle. Iiris Thorvalds on kärjessä. Missä on Harri Valo? Ei näy. Jaksaako Iiris? Jaksaako Iiris? Tasatyöntöä mennään. Ei ole paljoa. Kyllä luistaa. Viimeiset metrit. Alle 7.30. Iiris tuulettaa maailmanmestaruuden merkiksi. Iiris Thorvalds ja Edith Thorvalds, maailmanmestareita. 7.27. Katsokaa tätä riemua. Maailmanmestareita. Iiris Thorvalds ja Edith Thorvalds. Herran Jumala, Harri Valo, mitä on tapahtunut? Nyt on romahtanut. Hän on lyönyt lekkeriksi 2 minuuttia 56 sekuntia eroa 6 kilometrin aikana. Käsittämätöntä. Täysin käsittämätöntä. Harri Valo, joka kuntopuntarin mukaan oli kyllä vähän alakynnessä, mutta en olisi uskonut, että tämä Hilde Thorvaldsin poisjäänti vaikuttaa näin paljon. 2.56. Mä olin päättänyt, että mä lähden täysillä liikkeelle ja kovaa heti alkuun, mutta Edithkin oli nähtävästi tehnyt sen taktiikan, että sekin lähtee. Ja mä en saanut sitä eroa, mitä mä olin toivonut, että mä tuun ensimmäiseen vaihtoon semmoinen 50 metriä edellä, niin sitä mä en saanut. Että näin tässä tällä kertaa kävi. Mä lähdin aika kovaa heti alussa, niin sitten meille tuli niin nopeasti se iso väli, niin sitten ei tullut sellaista niin isoa stressiä, mutta kyllä se oli koko ajan silleen mielessä, että muistaa, että Harrikin on pelissä, että ei pääse ohi. Näihin kuviin ja tunnelmiin porilaisten marssi. Edith Thorvalds ja Iiris Thorvalds, Suomen ykkösjoukkue on maailmanmestareita ja Harri Valo ottaa hopeaa.